Heipä hei vaan kaikille. Nämä kaikenlaiset tee se itse ohjeet on tosi kysyttyjä yleensä, joten mä ajattelin nyt, että mä voisin tehdä teille muutamia ohjeita taas. Eli tällä kertaa mä näytän teille, miten tehdään keppihevoselle loimi. Ja mä näytän nyt tässä 2 eri muotoista loimea ja sitten vähän eri tapoja, niin kuin miten noi reunat voi esimerkiksi taittaa ja ylipäätään valmistustapoja, miten voit niin kuin tehdä loimen. Yleisesti ottaen loimeen tarvii tietysti sen loimikankaan, josta sen aikoo tehdä. Sitten tarvii perussakset, ompelulankaa, neulan, ompelukoneen, kuumaliimaa, riippuu miten teet sen. Ja sitten hihnoja varten jotain esimerkiksi tekonahkaa tai nauhaa. Mulla on tässä nyt tällainen vanha vyö, jonka mä aion hyödyntää tohon. Ja mä laitan tähän loimeen alareunaan myös sellaisen kuminauhon, jotta toi loimista pysyy keppihosen kepin ympärillä. Eli otin tähän myös ton kuminauhon. Ja sit sä tarvit noihin hihnoihin myös soljat. Sitten haluttaessa myös koristeet tuohon loimeen. Aloitetaan ensin mittaamalla, että minkä kokoinen siitä loimesta tulee, eli just leveys ja pituus. Mä itse jätän jokaisen reunaan noin sentin viiva 2 niin kuin sauman varaa, koska mä aion kääntää noin reunat. Sitten kun ollaan vähän saatu noita mittoja, niin leikataan se loimi sen muotoiseksi mitä haluaa. Ja mä en tee tässä nyt sellaista perussuorakulmaista loimea, joten mä laitan ton kaksinkerroin, jotta mä saan sitten paremmin ton saman muodon molemmille puolille. Eli tästä tulee tällainen muotoiltu loimi. Mä mittaan loimen pituuden sillä, että se tulee suunnilleen vähän yli tosta hevosen kaulan puolivälistä. Ja sit loimen leveyden sillä, että se jää niin kuin pikkasen molemmille kaulan sivuille, että se ei tule ihan niin kuin tohon eteen. Eli ton perusteella mittaan sen loimen leveyden ja sitten hihnojen pituudet. Seuraava vaihe on, että käännetään loimesta jokainen reuna. Vaihtoehtoisesti tähän pystyy laittamaan myös esimerkiksi jonkun nauhan tai vastaavan tuohon reunaan, mutta itse mä käännän nyt ton. Eli ihan tollanen sentin, 2 sentin käännös ja sitten mä nyt ompelen sen ompelukoneella, mutta sen pystyy esimerkiksi tekemään myös vaikka kuumaliimalla. Eli ihan menin jokaisen reunan taittain tosta loimesta. Ja tässä muotoilusloimessa nyt jouduin aika monesti nostamaan tuon jalan ylös, koska tässä on paljon just käännöksiä, mutta sitten suorakulmainen loimi, niin se on paljon helpompi tehdä. Sitten kun mä olin saanut noin reunat käännettyä, niin leikkelin noin kaikki langanpätkät pois. Ja tästä nyt näette vähän tarkemmin tuota käännöstä ja ommeltua reunaa. Seuraavaksi mä lähdin tekemään noita kiinnityshihnoja tuohon loimeen. Eli mittasin sen pituisen pätkän, minkä mä haluan. Ja no tässä vaiheessa nyt kiinnitettäisiin tuohon toi solki, mutta tässä on valmiina jo olemassa toi solki, niin mun ei tarvinnut itse sitä kiinnittää. Ja sitten tehdään myös tuohon vastapuolelle toi hihna. Ja mittailla just, että tulee niin kuin symmetrisesti samaan kohtaan. Ja mä nyt laitan tähän vaan yhden hihnan, mutta loimehan pystyy laittamaan useamman hihnan ja vaikka eri kiinnitystavoilla, jos haluaa. Ja itse nyt ompelin ton tohon. Periaatteessa tässä kohtaa meidän loimi olisi valmis, mutta mä itse nyt vielä laitan tuohon vähän koristeita, joten mä näytän myös sen. Eli tossa mä vähän suunnittelen nyt mihin kohtiin mä laitan niitä koristeita. Ja sitten mä vielä kuumaliimailen noita kaikkia nurkkia reunoja vähän paremmin, koska ompelukoneella niitä ei saa niin nätisti. Ja mä päätin kiinnittää ton leveän nauhan tuohon loimen selkämykseen. Ja sitten mä kiinnitin myös tällaisen ruusukoristeen tuohon loimen vasempaan reunaan. Ja sitten viimeinen vaihe tähän loimeen, eli mä kiinnitin tonne alareunaan vielä sellaisen kuminauhan, jotta ton loimen saa niin pysymään keppihosen kepin ympärillä. Ja tässä näette nyt sitten valmiin lopputuloksen.
Sitten mä näytän teille myös tämän yksinkertaisemman perusloimen, johon ei tule mitään muotoilua. Eli se on tommonen ikään kuin suorakulmaisen muotoinen. Ja taas otetaan nämä perusjutut, mitä loimeen tarvii, eli loimikangas, sitten soljet tai muu vastaava kiinnityssysteemi niihin hihnoihin ja sitten itse hihnat ja sitten mahdolliset koristeet. Ja aloitetaan taas sillä, että mitataan toi loimi ja leikataan sitten. Ja leikkauksen jälkeen sitten taitetaan jokainen noista reunoista taas. Ja tässä mä tein nyt tän kuumaliimalla, eli mä en käyttänyt ompelukonetta tähän. Tähän loimeen mä tein 2 kiinnityshihnaa, eli tossa mä nyt mittaan ne. Sitten kiinnitetään noihin hihnanpätkiin soljet. Kun mä oon saanut ton toisen puolen hihnat laitettua, niin sitten mä teen myös tolle toiselle vastapuolen hihnat. Ja viimeinen juttu on sitten, että mä laitoin tähän loimen tällaisia nappikoristeita. Ja sitten meillä olisi myös tämä loimi valmis. Loimenteko ei ole siis ton haastavempaa. Tässä näette myös tuollaisen alareunasta pyöristetyn loimen. Toivon, että opitte loimen tekemisestä jotain. Ja tosiaan nämä 3 loimen muotoa, mitä mä nyt olen näyttänyt tässä videolla, niin näähän ei ole ainoita, jotta loimia voi tehdä eri muotoisina. Mutta tässä nyt on niin kuin se perustapa, millä tehdään loimia. Ja nämä kaikki loimet, mitä tässä videolla on näkynyt, niin ne on nyt myynnissä. Myyntisivuille pääsee esimerkiksi tilaussivujen Siaro Hobby Horses kautta tai sitten ihan suoraan blogista KHT Siaron elämää. Ja linkit löytyy aina tuolta description boxista. Siinä kaikki tältä erää. Kiitos katsomisesta, joten ensi videoon. Heippa!